ei sille korjaa. Tässä pitää ottaa niin, missä minä
takia irrottaa toi taskuase tuosta tuomarista. Elikkä lähdetään toimintakyvystä. Koiran rohkeus, tapa toimia, millä missä pimeässä joka puolella. Niin se on plus 2 hyvä. Elikkä se toimii järkevästi pimeässä huoneessa joka puolella. Niin ei sitä paljon kylmää. Ja tää kelkkakin, missä oli mä oikein vielä pitkän kaavan mukaan. Se ei kuormisi sitä, niin hyvin se kesti ja toimi. Ja ei tarvinnut apua silti siinä, että itsenäisesti kemi haistelisi muuta. Elikkä se on se hyvä plus 2. Terävyys, mitä seinällä. Se on plus 3 kohtuullinen jäljelle jäävää hyökkäyshalua, että tämä on vahvasti pieni koira, mutta se kyllä kertoo, että täällä ollaan ja tänne ei tarvitse tulla. Puolustushalu, samoin myös plus 3 kohtuullinen hillitty, että koko ajan oli siinä remmin mitä eessä ja kertoo, että täällä sitä tullaan. Taisteluhalu, mitä se leikkii tai menee, taistelee paikoissa, se on, saisi olla suurempi, se on miinus 1 pieni. Meillä on selkeästi väärät vieheet, että katsotaan, että vaikuttaa itse mieleistänsä. Joo. Kertoo tää koiran kanssa toimintaa, mitä tämmöistä. Sitten no, ai toi oli, tämä tota keppiä, sulle ei kyllä tarjottukaan. Hermot, sopus 2 tasapainoinen. Sille ei niinku se järkkynyt missään kohtaa tästä testiä. Se meni häntä pystyssä soljottu koko ajan. Temperamentti, plus 3. Terveesti vilkas, näkee oikeat asiat ja oikealla tavalla liikkuu sen verran, mitä pitää ja väistellä. Sitten tämä kovuus, se on plus 1 hieman pehmeä. Se muistaa järkevästi, että se pystyy vielä kouluttaa ja viemään eteenpäin. Sitten tämä luoksepäästävyys, se on hyvä tahtoinen luoksepäästävä avoin. Laukauksiin se ei reagoi millään tavalla, en tiedä, onko koira korvatulossa tallella. Mut kuitenkin niin loppupiste, tai täällä oli plussia, saatiin 204 ja siitä tuli 10 alvia, eli loppupiste 194. Vau! Wow.